Hyvät juhlavieraat, toivotan teidät sydämellisesti tervetulleeksi Laamosenvaaran muistolaatan paljastustilaisuuteen. Olemme kokoontuneet tähän tilaisuuteen paljastamaan muistolaattaa Laamosenvaaran tapahtumille lähes 6 vuosikymmentä sitten. Samalla muistelemme Euroopan tapahtumia, jolloin Euroopan mahtavat jakoivat pienet valtiot omiin etupiireihinsä ja liittyvät omiksi alueikseen taistelutta tai taistelimaan. Myös Suomi joutui sotatantereiksi. Erityisen raskaasti sodan kokivat itäisen rajaseudun pitäjät, joiden rajakylät tuhottiin, poltettiin, perheet hajoitettiin, asumukset poltettiin, elinkeinot ja elinolosuhteet hävitettiin. Rauhan tultua kaikki oli aloitettava alusta, monesti uudessa paikassa, kuten täällä Laamosenvaaralla asuneet tekivät. Ylä- ja Ala-Laumosen pihapiirit sijaitsevat vaaran etelärinteellä, josta tilojen asuttuna ollessa lienee ollut hyvät näköalat lähinaapureihin, Riihi- ja Löytövaaraan. Myös Havukassa ja Hiilikossa asuttiin. Viimeksi mainitussa toimi myöskin rajavartioasema. Saunajärven kylän kautta kulki vanha kauppatie Kolvasjärvelle ja Repolaan. Kauppatie oli kuitenkin sulkeutunut jo paria vuosikymmentä aikaisemmin. Valtakunnan rajalle tältä paikalta on matkaa reilut 2 kilometriä. Vuosi sitten juhlimme 400 vuotta vanhaa rajaa Rajakankaan kivellä. Rajalla, joka on Euroopan toiseksi vanhin. Pitkän historian varrelle on ajoittunut monenlaisia aikoja ja tapahtumia. Lähihistoriaan tunnetuin lienee talvisota, jonka Puna-armeijan joukot aloittivat monivaiheisen neuvotteluvaiheen jälkeen 30.11.1939 massiivisella hyökkäyksellä koko itäisellä rajalla voimakkaan ilmatoiminnan tukemana. Täällä Kuhmossa kenraalimajuri Kusevskin komentava 54. divisioona hyökkäsi päävoimillaan Saunajärven tien suunnassa pakottaen edellään puolustavat paikalliset raja- ja suojajoukot Jyrkänkosken tasalle saakka. Myös pohjoisemmalla Kiekinkosken tien suunnalla taisteltiin, joskin piemmin joukoin aina Tyrävaaran tasalle. Vahvuusvertailuna mainittakoon Puna-armeijan divisioona kirjavahvuutena tuolloin oli 17 500 miestä, 120 raskasta asetta, 60 panssariajoneuvoa ja Laatokan pohjoisella alueella noin 100 lentokonetta oli toimintaa tukemassa. Vahvuusvertailuna edelleen suomalaisten puolustajien vahvuus sodan alkuvaiheessa oli noin 1700 miestä jalkaväen aseen varustettu. Joulu-tammikuun aikana vihollinen linnoitti tienvarsitukikohtansa vahvoiksi puolustusasemiksi. Tammikuun loppupuoliskolla Kuhmon rintaman joukkoja vahvistettiin Suomussalmen menestystaistelijoilla, jotka yhteisvoimin saarsivat Puna-armeijan divisioonan tienvarsimotteihin. Sodan viimeisten viikkojen taistelut keskittyivätkin mottien tuhoamiseen sekä uusien apujoukkojen tulon estämiseen taistelualueelle Uusi- ja Löytövaaralinjoille. Sodan merkit ovat tänäkin päivänä havaittavissa maastossa. Ennen kaikkea ne ovat niiden ihmisten mielessä, jonka tuon ajan ovat eläneet ja kokeneet. Kuhmon talvisotaan liittyvää tietoperintöä ollaan parhaillaan siirtämässä museaalisiin toimenpiteen jälkipoluille säilytettäväksi. Näkyvimpinä toimenpiteinä ovat haastattelu- ja arkistomateriaalin sekä esineiden tallentaminen keskustassa olevaan talvistaan näyttelyyn kuin myöskin osittaiset entisöintitoimenpiteet tapahtumapaikoilla. Lukuisat muistomerkit kuuluvat myöskin asiaan ja pystyttäjiensä pontimiin perustuen niillä on oma vahva sanomansa. Niin myöskin nyt tässä tilaisuudessa paljastettavalla. Vielä kerran olkaa sydämellisesti tervetuloa tähän tilaisuuteen. Lepo!
vaan päästä meidät pahasta. Tähän tuttuun rukoukseen olemme yhtyneet lukemattomia kertoja elämämme aikana. Tänään täällä Laamasen vaarassa tämä rukous alkaa taas kerran puhutella. Täällä paha sai näkyvän muodon marraskuun viimeisenä päivänä vuonna 1939. Perustellusti voidaan sanoa, että Kuhmon kohdalla talvisota alkoi täältä. Täällä tavallinen kuhmolainen koti joutui sodan kaikkien turmiovaltojen keskelle. Rauha rikkoontui. Kotielämä särkyi. Ja sodan mukana pelko, ahdistus, tuska, suru ja monet muut kipeät ja raskaat tunnot vyöryivät niin täällä asuvien elämään kuin kuhmolaisten elämään kuin sitten kaikkien suomalaistenkin ylitse. Paha oli silloin kaikille todellista. Miten on sitten tänään? Me suomalaiset toki olemme saaneet olla rauhassa jo yli puolen vuosisataa. Olemme oppineet arvostamaan lottia ja sotiemme veteraaneja, meidän puolestamme taistelleita miehiä ja naisia. Ja meidän sydämissämme on herännyt halu säilyttää jälkipolvillekin muistot ja tieto viime sotien tapahtumista ja niihin liittyvistä kärsimyksistä, mutta myös siitä rohkeudesta, jota kärsimysten keskellä osoitettiin. Laamasen vaarassakin suomalaiset toimivat kaiken kaaoksen keskellä rohkeasti, niin siviilit kuin sotilaat. On oikein, että tämä Laamasen vaara ja siihen liittyvät tapahtumat tulee yhdeksi sotiemme muistopaikaksi. Ne miehet ja naiset, jotka täällä kokivat sodan alkaneeksi, ansaitsevat sen. Mutta onko paha väistynyt? Ovatko sodat loppuneet? Toki Suomen kohdalla ollaan saatu olla rauhassa, mutta sellaiset nimet kuin Balkan, Tsetseenia, Ruanda ja niin edespäin kertovat, että sota valitettavasti on tämänkin päivän todellisuutta. Pelko, tuska ja ahdistus on miljoonien tälläkin hetkellä elävien ihmisten, niin lasten kuin vanhustenkin, jokapäiväistä todellisuutta. Pahan valta jatkaa näkyvällä tavalla ponnistelujaan tuhon aikaansaamiseksi. Lepo! Arvoisat Laamasen vaaran entiset asukkaat, kunnioitetut sotiemme veteraanit, hyvät juhlavieraat. Kesä 1939 oli Rajanseudun asukkaille levottomuutta herättävää aikaa. Levottomuutta täällä Saunajärven suunnalla Kuhmossa aiheutti rajan takainen toiminta. Elokuussa alkoi Kolvasjärven suunnasta tuolta rajan takaa kuulua epäilyttäviä ääniä. Räjäytyksiä jatkui aamusta iltaan, kuului autojen ääniä ja työnteon ääniä. Havaittiin rakennettavan tietä rajaa kohti. Jotakin oli tulossa ja pahinta mahdollista sotaa pelättiin. Täällä Rajakankaan alueella oli tuohon aikaan asutusta tässä Laamasen vaarassa. Täällä asui 3 perhettä ja hieman tuolla alempana noin 4 kilometrin päässä
olivat Riihivaaran, Hiilikon ja Havukan talot. Täällä Laamasen vaarassa tällä aukiolla asuivat veljekset Antti ja Juho Malinen perheineen samassa talossa omilla puolillaan. Juho Maliselle oli valmistumassa tähän pihapiiriin oma talo, johon piti muutettavan jouluun mennessä. Antti Malisella ja hänen vaimollaan Sohvilla oli 5 lasta. Tuohon aikaan 15-vuotias Anna, 13-vuotias Eino, 9-vuotias Kalle, 5-vuotias Erkki ja 2-vuotias Matti. Näistä lapsista ovat täällä paikalla Anna, Kalle ja Erkki. Juho Malisella ja hänen vaimollaan Hannalla oli 2 lasta, 3-vuotias Eila ja 1-vuotias Hilkka. Tuossa suunnassa noin kilometrin päässä oli Ylä-Laamosen talo. Sitä asusti Pekka ja Anna Korhonen, joilla oli 10 lasta. Lapsista on täällä paikalla Väinö Korhonen. En tuossa saapuvista saanut selvää, tuliko tänne muita, tai ainakin Väinö. Autotie tuolloin vuonna 1939 tuli Riihivaaran talolle, eli tästä noin 4 kilometrin päähän lähimmillä. Sieltä oli polkuyhteys ja hevosella ajettava ura näille taloille. Laamasen vaarasta johti edelleen heikkokuntoinen polku, joka lähtee tuosta meidän takamme valtakunnan rajalle ja edelleen rajan yli Kolvasjärvelle ja Repolaan. Se oli vanha kauppatie, joka oli sulkeutunut 20-luvulla ja oli jo tuolloin sodan alla huonokuntoinen polku. Rajavartiosto oli majoittunut Hiilikon taloon. Hiilikon vartiota vahvistettiin loppukesän 1939 havaintojen perusteella. Sinne tuli lisää miehiä palvelukseen. Partiointia ja tähystystä rajalla lisättiin. Lokakuun alkupuolella koko Suomen poliittinen tilanne näytti siinä määrin vakavalta, että rajapitäjiin kutsuttiin reserviläisiä ylimääräisiin kertausharjoituksiin. Kuhmon suunnalla reserviläiset kutsuttiin kertausharjoituksiin 9.10. alkaen, eli vajaa 2 kuukautta ennen talvisodan syttymistä. Kuhmon rajakomppanian henkilöstöä runkoa käyttäen perustettiin erillispataljoona 14 tuolla Kuhmon kirkon kylällä. Reserviläiset noudattivat palvelukseen astumismääräystä niin hyvin, että pataljoonaan voitiin muodostaa ylimääräinen yksikkö, täydennyskomppania. Tähän yksikköön määrättiin reservivänrikki Karhun johtamaan joukkueeseen myös kuhmolainen reservisotamies Väinö Tauria. Vartioasemien vahvuuksia lisättiin lähettämällä tämän täydennyskomppanian miehiä ja joukkueita rajavartioon. Reservivänrikki Karhun joukkue tuki rajavartiointia nimenomaan tällä Saunajärven suunnalla vahvistamalla tuon Hiilikon vartion toimintaa. Kuusijoelle, se on se joki tuossa Riihivaaran talon jälkeen heti, jossa oli tämä siltakorjaustyömaa, joka ehkä näitte tullessa. Siihen varustettiin kevyet puolustusasemat mahdollisen hyökkäyksen varalle. Vapaaehtoinen evakuointi aloitettiin Kuhmossa paikallisten sotilasviranomaisten kehotuksesta marraskuun loppupuolella. Valtiovalta ei ollut antanut eikä antanut ennen sodan syttymistä evakuoimismääräystä, vaan tämä perustui vapaaehtoisuuteen.
Niinpä vihollisuuksien alkaessa oli rajanpinnan asukkaista vielä suuri osa evakuoimatta. Illalla myöhään marraskuun 29. päivänä kuultiin radion ylimääräisestä lähetyksestä, että Neuvostoliitto oli sanonut irti hyökkäämättömyyssopimuksen ja katkaissut diplomaattiset suhteet Suomen kanssa. Erillispataljoona 14 joukkoja alettiin tämän kuultua ryhmittää puolustukseen Saunajärven kannakselle. Hiilikon vartiolta tuolta noin 4 kilometrin päästä lähetettiin seuraavana aamuna 30.11. tuomaan Laamasenvaaran asukkaille evakuoimiskäskyä. Tähän tehtävään määrättiin rajavartiosotamies Kunto Kimpimäki ja reservisotamies Väinö Tauriainen. Kunto Kimpimäki oli rajavartioston sen aikaista vakinaista henkilökuntaa ja tämä reservisotamies oli astunut palvelukseen tässä kertausharjoitusjoukkojen mukaan. Heillä ei ollut matkaan lähtiessään tietoa siitä, että ensimmäiset taistelut joillakin rintamaosilla Suomen rajalla olivat jo alkaneet. Tieto sodan syttymisestä ei ollut vielä tänne. Rajalla vallitsevasta kireästä tilanteesta huolimatta täällä Laamasenvaarassa tehtiin myöskin 30.11. normaaleja töitä. Lähtökäskyä ei ollut taloihin toimitettu. Antti Malinen ja hänen 13-vuotias poikansa Eino veivät edellisen päivän iltana viljaa Riihivaaran myllyyn jauhettavaksi. Eino poika tuli yöksi kotiin ja isä Antti jäi vielä myllylle yöksi. Marraskuun viimeisen päivän aamuna läksi Eino uudelleen hevosella myllylle setänsä Juho Malisen kanssa. Pian heidän lähdettyään tuli isä Antti jalkaisin kotiin noin kello 9 aikaan eri reittiä tapaamatta näitä myllylle lähteneitä. Ja kohta hänen tulonsa jälkeen saapui tänne talolle myöskin rajapartio Kimpimäki ja Tauriainen. He ilmoittivat tilanteen olevan erittäin vakavan ja ehdottivat, että lasten olisi ensivaiheessa viisainta lähteä Riihivaaran kautta Turkuun. Aikuisten olisi sitten helpompi lähteä nopeastikin vaaran uhatessa. Jäätiin kuitenkin odottamaan hevosten kotiutumista tuolta myllyreissulta. Noin kello 10 aikaan talossa vielä keitettiin kahvit. Ja Annan mennessä käymään talon eteisessä hän törmäsi siellä 2 venäläiseen sotilaaseen, joilla oli pistimillä varustetut kiväärit. Annan peräytyessä säikähtyneenä takaisin pirttiin heittivät venäläiset käsikranaatin sisään. Sen räjähdyksessä särkyivät talon ikkunat. Granaatin sirpaleista haavoittuivat lapset Anna ja Erkki. Venäläiset heittivät vielä toisenkin granaatin, mutta sen ehti toinen suomalaista sotilaista heittää takaisin ennen kuin se räjähti. Viholliset eivät tulleet sisälle. Kimpimäki ja Tauriainen aloittivat ampumaan kivääreillään talon ikkunoista. Vihollinen ampui takaisin, mutta kuin ihmeen kaupalla ei uunin takaa suojaa hakeviin asukkaisiin osunut. Patruunoiden loputtua Kimpimäki ja Tauriainen ilmoittivat yrittävänsä pakoon ja hyppäsivät ulos ikkunasta pyrkien pellon yli metsän suojaan. Kimpimäen onnistui paeta, mutta Väinö Tauriaisen tavoitti luoti ja hän kaatui pellolle. Tässä vaiheessa vihollinenkin lopetti tulituksen ja kokosi talon jääneet siviilit yhteen tilaan. Isä Antti Malinen vietiin pian erilleen perheestään
ja vietiin sotavankeuteen perheestään erillään. Aamulla myllylle lähteneet Juho Malinen ja Eino Poika kuulivat Riihivaarassa, että sota on syttynyt ja myllytyöt keskeytyivät. He lähtivät ajamaan hevosilla kohti Laamasenvaaraa ja kuulivat jo tuolla matkalla ammuntaa rajalta päin. He eivät osanneet kuitenkaan paikantaa sitä ammuntaa, että se tulee täältä kotitalolta. Kun tuli hiljaista, he jatkoivat matkaa ja ajelivat tähän kotipellon laitaan, jossa vasta huomasivat, että piha-alueella on runsaasti venäläisiä sotilaita. Ennen kuin he ehtivät kääntää hevosensa, aloitti vihollinen tulitukseen. Eino Poikaan osui ja hän sai heti surmansa. Juho Malisen onnistui paeta. Tuo taistelun äänet kuuluivat tältä paikalta Ylä-Laamasen taloon, joka oli tuossa suunnassa noin kilometrin päässä, ja sieltä väki arvasi heti lähteä pakomatkalle ja he selvisivätkin pois tapahtumien jalkasta. Ala-Laamasen väen koettelemukset jatkuivat sotavankeudessa, jonka aikana menehtyivät Juho ja Hanna Malisen pienet tyttäret. Tuollainen oli talvisodan syttymispäivän ensimmäisen taistelun tapahtumat lyhyesti kerrottuna tässä Laamasenvaarassa. Talvisodan aikana tässä Laamasenvaarassa sijaitsi venäläisten sidontapaikka tai kenttäsairaala, jossa hoidettiin haavoittuneita. Venäläisten kaatuneita on haudattu tuon rajalle johtavan polun varteen useampaankin paikkaan. Ne näkyvät ne paikat sieltä kumpuun. Tähän talvisodan päätyttyä näihin Laamasenvaaran taloihin eivät asukkaat enää palanneet. Tämän Ala-Laamasen päärakennus paloi 50-luvulla. Tämänpäiväiselle kokoontumisellemme tänne itärajan läheiselle paikalle voidaan löytää useita syitä. Ensimmäiseksi tämä Laamasenvaara on merkittävä osa Kuhmon paikallis- ja sotahistoriaa. Lähes kaikki kertomukset talvisodan tapahtumista Kuhmossa alkavat Laamasenvaaran tapahtumista. Polku tälle paikalle oli jo umpeutumassa, samoin talon paikka häviämässä. Laamasenvaara saatiin liitettyä osaksi Kuhmon kaupungin talvisotakohteiden kunnostamishanketta. Toiseksi Laamasenvaara on osa rajajoukkojen sotahistoriaa. Täällä käytiin Kuhmon rajajoukkojen ensimmäinen taistelu ja koettiin ensimmäinen tappio Väinö Tauriaisen kaatuessa. Kolmanneksi tämänpäiväinen tapahtuma on myös rajaseudun asukkaiden elämän ja kohtalon muistamista. Vielä on olemassa henkilöitä, jotka ovat tällä vaaralla syntyneet, muistavat nuo talvisodan syttymisen tapahtumatkin. Heistä osa on niin hyvässä kunnossa, että voi vielä saapua osallistumaan tällaiseen tilaisuuteen. Laamasenvaaran taistelussa surmansa saanut Eino Malinen oli Kuhmossa ainoa talvisodan siviiliuhri, joka menetti henkensä suoranaisten sotatoimien vaikutuksesta. Ala-Laamasen talon väki oli ainoa Kuhmosta hyökkäjän käsiin ja sotavankeuteen joutunut siviilihenkilöryhmä. Miksei tällaista tilaisuutta ole järjestetty aikaisemmin? Sitä en pysty sanomaan.
Ehkä vasta viime vuosina on yleinen ilmapiiri Suomessa muuttunut otolliseksi näiden vaikeiden tapahtumien julkiselle muistolle. Pyydän teitä Anna Ahtonen ja Kalle Tauriainen paljastamaan tämän muistomerkin. Tässä muistolaatassa on teksti. Tällä paikalla Ala-Laamasen talossa käytiin talvisodan ensimmäinen taistelu Kuhmossa 30.11.1939. Taistelussa saivat surmansa reservin sotamies Väinö Tauriainen ja 13-vuotias Eino Malin. Tämä muistolaatta on kiinnitetty pystyyn nostettuun pihakiveen. Ja kivi löytyi tästä pihapiiristä. Meitä muistomerkin rakentajia viehätti ajatus siitä, että tämän kiven ympärillä ovat varmaankin aikoinaan leikkineet Ala-Laamasen lapset, myöskin Eino, jonka nimi nyt on tuossa muistolaatassa. Ala-Laamasen piha-aukio on aikaa myöten palaamassa luonnonmukaiseen tilaansa. Sodan aikaiset hautakummut ja korsujen pohjat tasoittuvat myös. Toivomme, että nyt paljastettu muistolaatta osaltaan muistuttaa tulevien polvien mieleen rajaseudun elämän ja sodan ankaruuden, kohtalon arvaamattomuuden sekä menneiden polvien työn ja sankaruuden suuruuden. Asento. Huomio katse vasempaan. Ei! Tosi Kaisan muistolle. Anna, Kalle ja Erkka. Katseteen. Ei! Lepo. Asento. Huomio. Katse vasempaan. Päin. Laamasenvaaran uhrien muistoa kunnioittaen Kainuun rajavartioston Killan Kuhmon osasto Kuhmon rajavartioalue. Katseteen. Päin. Lepo. Tarkoitukseni oli lukea tässä tilaisuudessa veljeni Väinön
minulle kirjoittama kirje. Hän on kirjoittanut tämän 26. päivä marraskuuta 1939. Mutta ajattelin ensin muutamia saatesanoja tälle kirjeelle. Se puolijoukkuetta, mihin Väinö kuului, asui Hiilikossa ja toinen puolijoukkuetta Riihivaarassa. Se käy tästä kirjeestä ilmi. Sanon sen siksi, että paremmin pääsette jyvälle. On tässä sitten vielä yksi sellainen kohta, että kun käytte osuuskaupalla, niin siellä tietävät paremmin. Kaikki postihan tuli meille osuuskaupalle samaan laatikkoon kaikille asiakkaille ja sieltähän niitä tietoja saatiin. Sain tämän kirjeen samana päivänä, kun Väinö oli. Tätä kirjettä on luettu paljon. Tämä oli Väinöltä viimeinen tervehdys. Ja tietysti meille kaikille, mutta äidille erikoisesti tämä kirja oli lähellä. Äiti säilytti tätä raamattuunsa välissä. Kun olin armeijassa sodan loppuvaiheessa, niin sillä aikana oli tästä kirjeistä kadonnut kuorit, mutta sisukset toki jäi. Nyt nämä ovat minulla olleet sodan talteen, sillä minullehan tämä oli kirjoitettu. Heipä hei, veli. Ajattelin, että piirtelen jonkun sanon täältä Perukasta. Tehän kai tiedätte jo tarkemmin tämän Perukan nimen, mutta ei ole sitä lupa mainita. Pysykää osuuskaupassa, niin siellä ne kyllä tietää. Me ollaan Laurin kanssa yksin seudun. Ei ole kuin 2 kilometriä väliä. Kyllä täällä on aika kovat hommat. Kun saa hiihtää joka päivä 30 kilometriä. Laurin ei tarvitse niin paljon metissä kulkea kuin minun. Kyllä täällä on aika ikävät asennot täällä Perukassa, vaan kyllähän tähän tottuu. En tiedä miten kauan täällä meitä pidetään, vaan aikahan se näyttää. Ruoka täällä on aika hyvää, että kyllä sen puolesta pärjää. Vieläkö sinä teet halkoja? Jos alonteko loppuu, niin ei sinun tarvitse, kunhan elät ja olet. Kyllä ne teistä huolen pitää niin kauan kuin täältä pois päästä. Jos et muuten saa sitä minun henkivakuutusta maksetuksi, niin ottakaa pankista siltä minun pankkikirjalta ja onhan sitä Laurinkin kirjalla vielä. Ei ole syytä olla syömättä niin kauan kuin varat sallii. Ja tämä elämä vielä tästä selviää. Eikä nyt muuta tällä kertaa on kiire. On lähdettävä reissuun. En tiedä saatko selvää, mutta koita tavailla. Kirjoita sieltä pian. Ihan heti kun saat tämän kirjan. Terveisin VG. Voisin tähän kyllä lopettaakin, mutta minulta on niin paljon kyselty, että miten se Väinön hauta löytyi ja kuka sen löysi ja miten vainaja tunnistettiin. Tästä aion vähän kertoa, jos jaksat kuunnella. Hänethän on haudattu tuohon venäläisen hautasion, tuo polku menee siihen. Varmaan he olivat pyörittäneet vainajan tästä talon läheltä vähän kauemmas alarinteessä ja haudanneet sinne. Tämän haudan löysi hänen sotimiskaverinsa Kinkimäki. Hän oli täällä Rajavartioston palveluksessa ja
aina kun hän kulki tästä Lammasen vaaran sivuun, niin hän etsi sitä hautaa. Sillä hän aavisti, että se on haudattu tänne, koska ruumista ei muuten löydy. Ja niinpä sinä aamuna, kun hän löysi, niin hän aivan potki maata siltä haudan kohdalta ja löysi siitä sellaisen pienen soleen. Tämä solke oli kiinni, eikä se lähtenyt, vaikka hän siitä nyt. Hän heti tunsi, että siellä on jotakin solen päässä. Ja tietysti hän tunsi sen siksi vyöksi, mikä oli sellaisissa vanhamallisissa sotilastakkeissa. Ensin pantiin vyö kiinni ja sitten vasta napitettiin. Minulle tällainen takki oli hyvin tuttu sota-ajalta. Ja niin hän rupesi kaivamaan siitä ja löysi Väinön. Nyt teitä varmasti ihmetyttää, että mistä tämä tuntuu. No, nämä hänen tuntomerkkinsä olivat hyvin selvät. Hänellähän oli sen aikuinen rajavartioston miesten puku ja siinä kauluksessa oli se nauha niin kuin vielä ennenkin oli ja nappi siinä kauluksen päässä. Tämä joukkueen johtaja oli sanonut hänelle, että ota minun merkit pois, jos jäät vangiksi, niin venäläinen voi sinua pahoinpidellä. Luulee sinua kantamiehiksi. Väinö oli sanonut, että kyllä minä nämä napit voin tästä leikata, ottaa pois, mutta jääkö nuo raidat? Niistä te tunnette minun ruumiin. Ja kun Kimpimäki sen näki, että hänellä oli nämä raidat kauluksessa, niin hän oli jo aivan varma, että Väinö on siinä. Hän palasi tuonne Riihivaaraan ja sieltä sitten Jämäkseen komppaniaan ilmoitettiin ja sieltä Jussi Kekkonen oli silloin se komppanian päällikkö. Hän otti minun vanhempan veljeni Lauriin yhteyttä ja pyysi tänne tunnistamaan Väinöä. Tietysti hyvin mielellään Lauri lähti, mutta se oli aika 4 päivän reissu. Ensimmäisenä päivänä hän saapui tänne Riihivaaraan ja toisena päivänä Kimpimäen kanssa lähtivät katsomaan sitä vainajaa ja kyllä tunsivat molemmat, että se on Väinö. Vasta seuraavana päivänä saatiin apuvoimaa kantamaan. Riihivaaralla oli asevelvollisia ja sieltä Laurille oli annettu koko ryhmä, joilla oli lapiot, kirveet ja piikkilankasakset matkassa ja paarit tietysti. Niin he tulivat ja kaivoivat siihen haudan sivulle toisen samanlaisen haudan ja panivat sinne ressyt, telttakankaat ja siirtivät vainajan siihen ja nostivat pois. Nämä ovat kaikki minun veljeni kertomia. En minä usko, että hän tästä valehteli. Mutta se matka oli Riihivaaraan aika hankala. 3 kohtaa oli täytynyt avata piikkilankaesteet ennen kuin pääsivät Riihivaaralle kantamaan niitä taas. Ja kun sinne veivät, niin siellä oli lääkintämiehiä, jotka rupesivat sitten tutkimaan vainajaa paremmin. Ensiksi tietysti katsoivat, oliko tuntolevyä. Sitä ei ollut, mutta narut oli kaulassa, ne oli poikkileikattu. Ja kaikki taskut oli avattu, kaikki viety. Ainoastaan vasemman taskun pohjalla oli sellainen keltainen valistuksen laskukynä, jonka hän minulta vaihtoi silloin, kun viimeisen kerran nähtiin. Hänellä oli täysin pitkä kynä, niin hän sanoi, eikö sulla ole lyhentää kynää. Se menisi mukavasti taskussa. Se oli minulla rakkaana muistona, mutta sitten katosi sitten sota-aikana. Mutta vielä siinä oli yksi, jota ihmeteltiin. Väinöllä oli mono jalassa, eikä saappaita niin sotilaalla oli ja hänelläkin siinä. Mutta kun sitten ruvettiin tätä puhumaan ja katselemaan, niin sinne tuli se emäntä, joka oli
Laimman mononsa Väinö että minun kenki. Väinö oli tahtonut pienempiä kenkiä, että pääsisin joutuin kulkemaan tänne. Mutta sitten vielä yksi. Tämä nyt ei oikein enää tullut mukavalta kertoa, mutta kun häntä ruvettiin riisumaan, niin ei sitä saattanut riisua. Oli se vainaja jo niin huonossa kunnossa. Olihan se ollut 10 kuukautta ylikin tuossa haudassa. Ja sitten nämä lääkintämiehet olivat kertoneet, että jos kerran hänet täytyy riisua, niin hänelle täytyy hommata sinkkiarkku, ja sitä ei tänne heti saada. Ja kun veli Lauri antoi luvan, niin ei häntä riisuttu. Lääkintämiehet kastelivat pressit Vysoliin ja niihin käärivät tämän vainajan ja arkku oli tuotu ja vietiin kirkolle. 4 päivää kesti se hakumatka täältä. Minä sovin sitten sen aikaisen suoriskunnan päällikön kapteeni Peltolan kanssa tämän hautauspäivän. Hän ehdotti, että kun hän on ensimmäinen sankarivainaja ja tästä on ohikulkumatkalla sotilasosasto, johon kuuluu soittokunta, eikö sinä päivänä pidettäisi nämä hautajaiset. Ja niin sovittiin 16. päivä lokakuuta. Vaatimaton tilaisuus tämä oli, mutta rovasti Rekka siunasi hänet. Tulee tässä mieleen, että Väinö ei ollut mikään erikoinen laulaja. En kuullut hänen monesti laulavan, mutta sotapalveluksessa ollessaan hän Kouvolassa oli oppinut hän marssilaulun. Siinä oli sellaiset sanat, että sitten kun me kaadumme ja meidät haudataan, niin sotatorvella soitetaan ja haudalla asutaan. Näin tehtiin Väinön haudalla. Kapteeni Peltola piti muistettua ja nämä sotilaalliset hautajaiset kunnianosoitukset hän sai. Toivottavasti pysyy rauhaa, ei tarvitse meidän perseisillä meidän talviaisten suhteen. Se oli tärkeää paljon sodassa. Minulla on ilo kiittää Laamasenvaaran asukkaiden puolesta Kainuun rajavartioston Killan Kuhmon osasta sekä Kuhmon rajavartioalue. Siitä kun he ovat entisen kotimme paikalle laittaneet tällaisen arvokkaan muistomerkin. Olkoon tämä laatta muistutuksena tuleville sukupolville. Marraskuun viimeisestä päivästä 39, jolloin vihollinen ylitettyään rajan yli ensimmäiseksi silloiseen kotiin, tähän Ala-Laamaseen. Lisäksi haluan kiittää Kuhmon kaupunkia reitin kunnostuksesta ja Kuhmon rajasotilaskotisisaria tarjoilun järjestämisestä. Toivon sydämestäni, ettei tulevien sukupolvien tarvitsisi kokea samanlaista kohtaloa, jonka me olemme kokeneet. Osuus ja ohjelma on päättymässä. Kehotan kuitenkin viihtymään tässä taloaukiolla keskustelemaan ihmisten ja täällä asuneiden asukkaiden kanssa. Käyttämään sotilaskotia. Kiitän teitä kaikkia, jotka saavuitte tähän tilaisuuteen juhlistamaan tämän muistolaadan paljon. Mulla loppu justiin filmi äsken. Minä otan siitä, mutta kunhan pääsee, sitten niillä on
sitten kunniavartio voi poistua, jos ette halua vartin kanssa se on siinä. Niin tilaisuus on päällä. Tässä näkyy niitä talon nurkkakiviä. Ei kun kyllä, joo. Onko tuollako ollut? Montako teitä? Uija ja sinä ja... Niin. Ajaa. Joo. Jaa. Voitte se on vähän pikkuinen naura. Tuulee kahdesti. Pistäkö Penjalle, kun on leipää? Penjalle leipää. Nuokin on leipää. Ehdottomasti pitää olla leipää. Enempää sen oikein tulla näältä. Tossa. Tähän jää. Täh? Aha. Miten nyt sanoisin tämä tyhjyys, minun on ihana, että on otettu huomioon, jotta tämä ei ollut helppo paikka, sillä asia tapahtuu. Ei pidä. Silloin toivat siihen penkille siihen vierelle ja tuolla oli pöytä, tuossa oli säilyt ja tuossa oli istuma ja tuossa oli istuma ja tässä oli alas ja tuosta on sotilaat hyvänä. Kuulehan ikkunasta sitten, kun lähtee tarvitsemaan. Mistä se oli se eteen? Mistäpä se oli? Tästä näin. Niin, täältä. Tässä. Tässä on ollut se eteinen ja tuossa ruokahuoneen tuolla vielä toinen perässä. Mikäs tuli se että myllyltä se hevoskuorma? Tuolta tänne tulee. Näin. Kato, kun se tuolta tiedä. Niin, tässä on niin jyrkkä, että tästähän isä tuli kävelemään. Niin. Se oli, mylly oli kyllä niin paljon tuolla puolella siellä Kuusijoella. Saatko sellainen kuvattu, se oli Niin. Ei se. Ja siinä tosiaan oli kyllä kauhun paikka. Että voi kuvitella, kun tuossa kivärillä ammutaan kaikki panokset, mitä oli vartiomiehillä ja jotka lähtivät. Ja myö lapset siinä olla ja kivärillä pirtissä ammua. Ja mikä se kauhia menee. Voi kauhia. Granaatti minä tästä pyörähin takaisinpäin, kun minä säikähin hirveästi. Joku vielä kysyi tässä, että mistä sinä tuntuu? Minä sanoin, herranen aika. Jokaista sen ikäinen tyttö tuntoo Herran Jumala, että mitä matka miehiä vaan on. Ja pyssyllä osoitetaan. En ole varma. Tuliko ikkunasta, vaan tuliko tästä etteistä, heittivätkö nämä? Vaan se ranassi tuli tuohon ja siitä minä haavoitin ja ettivät tänne. Niin se minä kyllä luin. Minulla oli kyllä semmoinen ikkunasta ja se räjähti. Ja sitten tuli vielä toinen niin ja Tauriainen siitä onneksi räjähtävä. Se on kyllä semmoinen otettava kätteen jostain, kun tietää sosiaalista. Niin, jotta osaa se ajoittaa se, jotta niin. Täh? Niin, jotta jos tämä Tauriainen ei jotain tekemään. Niin se on räjähtänyt sehin vielä siitä. Ja Anni ei olisi tuossa. Kyllä minä muistan, että minä pitkänä niin oli. Minä en tiedä, että menikö minä paineesta, vaan minkä takia minä olin Lahdessa pitkänä. Ja siitä kun minä sitten siinä vain tuli mulla mieleeni, että nyt myö tähän tuolla. Niin. Se oli ihan semmoinen tunne, että kerta kaikkiaan jäi jo sitten tietysti minä käsin tuolla, enkä tiennyt, että mulla oli ihan tämä revaali sieltä alalla.
Mutta siinähän se uuni oli ja siinä tuossahan me uunin suojassa oltiin, kato kun venäläiset täältä päin ampuvat. Pitkin seiniä oli mennyt, kun oli noammin ja hatu. Sitten katsottiin, että tulee kaukaa. Ja sitten tuossa kun istuttiin ja kökötettiin kaikki siinä. Siinä huomasin, että herra isä totta, kun se joku tuli tänne. Mutta voi kauhistus, kun mulla on sormennäntäpiä tuolla tähän lihaatti täällä. Oikein sormennäntäpiä reikkiä on täällä. Ja sitten tosiaan en tiennytkään, että mulla on nämä ristiseet ja 15 senttiä pitkä aina. Ja Annika on niin siinä vähän särken ja luojan kiitos, en edes halvaa. Se oli suuri vaan. Ja se jos minulle kävi näin, niin minä en seisoisi enää. Minkä takia se ylällä on mennyt tästä katsotaan, että se vaan aremmaksi menneet on maasta. Onko se nousuuko se vielä? Siellä näkivät sitten, mitä täällä tapahtuu. No nehän oli tämähän Väinö, joka oli äsken. Sehän se oli tässä ja tuli poika ajamassa meidän talojen. Ja sitten se oli tosiaan, niin kuulivat täältä se kautta ammunnan ja huutoihin tietysti. Niin silloin ne oli lähtö. Ja menivät ja reistasivat sitten tuohon toiseen veteen savertuesta siitä, niin ne reijää pitempään rekeen. Ja siihen oli kokoontunut, kun oli lapsia, oli henkeä ja monta henkeä ja Pekka oli työtyössä sieltä vartiopaikalta ja se sitten onneksi siinä aukealle jo tuli vastaan, että se tiesi. Kun Pekka pääsi hevosen kiinni, niin kyllä se sitten meni. Ja pääsivät kun pääsivät kaikki. Meillä ei mitään mahdollista. Ei mitään mahdollista. Ja heti hitossa tuolla. Minä makasin kyllä vain. Tässä äiti mun musta tuo niin. Siitä on kyllä minulle sitten, kun me kerran niin venäläisten, kun se Hannu tuli sitten, kun se oli noussut liikkeelle, kun se rauhoittui, niin se oli sitä tälläkin on pilkittäneet, jota tulla ulos. Ja se oli sitä Hanna mennyt ja sitten kun häntä yritettiin jututtaa, kun oli meidän koulun nurkalla siellä, vaan nämä kun kummikoita, niin hänen seinänsä takana oli. Siinä on ne tekkeet. Tulukit ne korot ja pilkit. Ja viilat ja pääsi ja Hanna tuli meitä hakemaan. Ovet ihan ajoin, vaikka jos ei muuten kunhan nopea. Ja sitten minä sanon vielä myy täällä on. Tekkeytin niin kuin tulee niin kuin ottamaan vielä. Rupeen, se mulla on jäykkä, jota pysähty itse. Sitten on vähän aikaa. Kyllä ne sitten heti annoi ensin avun. Tuonne setään puolelle. Ja sanovat, että puolen tunnin päästä tulee lääkäriin. Ja niin tuli. Sitten sitovat ja sitten. Ja isä kun lähti Kuusissa käymään, niin hänet sieltä ottivat ja toivat ovelle ja tupesta ottivat puukon ja nakkasivat pöydän alle ja siinä isän näin. Emmekä 7 kuukautta ei mitään toinen toista. Ei. Se lähti viemään heti sitä. Hänet vietiin sitten heti, no silloin se oli sitoutunut. Missä ei nähty. Ennen kuin saanut se aamu. Se meni niin, 7 kuukautta. Niin. Se on tuossa setän rakennuksessa sitten olimme 4 vuotta. Sitten tulivat yölle iltaisena ja sanoivat, että sitä on varmasti laskuunnetta, niin se sanoi. Siitä sitä piti sitten polkutärmiä semmoisen lähteen ja minulla kaikki nämä auki. Tuohon rajasuolle vietiin ja siinä oma yö olluna sitten ja oli niin outo olo kun lähdettiin viemään. Sen muistan kyllä ja sitten siinä oli tosiaan niin laitettuna jotta havuja vähän niin kuin ja tässä allana havuja tulipalo keskelle ja siinä myös yö istuttiin ja lyötiin. Ja aamulla sitten nähtiin, voi luojan kiitos vielä oma oli Suomen puolella yötä kun omat tekevät heinäsuomi on rajasuomi.
Sitten Santalle järven rannalle vielä vietiin siitä. Taas seuraavana yönä. Ja siellä oli nämä hyrstät. Niin, niiden kanssa olimme viimeisen loppuaikaan. No eihän ne kaikki vahtaisi. Nyt kun olin keväällä kuntoon. Ja vielä kun aina joku kertoo näin, että lähti lisää. Niin sanoi, alkoi mainita kontuvuokaksi. Minä tiedän puolta 20 vähän juttua. No, näistä rupesi. Ja hän on ollut 7-vuotias silloin. Kun siellä ollut niin. Sitten on tosiaan, minä aloin kysellä, jotta muistatko sitä, muistatko, että siellä oli semmoiset, kun Luvis oli, semmoiset, niin kuin tuolla nyt tuommoiset leveät, kun se oli semmoista märkiä maa. Jotta muistatko sen ja muistatko sen, kun lapsi siellä hevossa. Siellä joku syötti lapsen ja niin ja haapuri hevosen lailla. Näitä kyseltiin ja se on yhtä aikaa ollut ja nämä oli ukkoset, jotka on joidenka kanssa olimme siellä aikoja. Enkä ole tiennyt, että ne on näin lähellä nyt kuulemaan tuolla Paltamossa, missä se kuvakin, niin siellä lähellä kuulemaan se Arvo Hassi, jonka kanssa olimme. Niin. Ja sitten tiedetään. Niin, minä vähän teemme lopussa niitä pienitaloja. Merkitään tässä, kun se niin. Toisessa päivässä. Se on sitten, kun elokuun 6. päivä on haavoittu. Se on sitten niin myöhällä löydetty. Se on 13 vuotta 13 päivää. Tässä on ja se on tuolta päin löydetty ja on Larjan. Se oli tuolla ja tästä oli teidän. Niin, tässä meidän. Menemään ja sitten tuolta tuli se hevosie ja ei tästä, mutta niin jumalauta pitkä mäki ei siitä hevosen kanssa, niin se tuolta kiertää. Ja se kun auki ja laittaa, niin se on siinä. Iso korsunpohja. No kenenpä se mun jää? Kaikkihan on tuolla. Kyllä se jossain on tuolla, minä kerran tässä. Sen jälkeen tuli Savosta.